hieno, niin jossakin kyllä niin. No. Onko tätä kuinka paljon semmoisia niin tapaturmia indiseltä niin kolppaa kuolee? En tiedä. Jonne se saattaa niin. Sen tapaa niin kuulee kyllä vielä. Mitä olettamuksia ollaan silloin tällöin, jotta kannattaa sitten lopettavaa itsestäkin sen. Yleensä vaan ne kutsaat niin. Ruokapalvella, niin ei pidä niin hyvä turvallisuutta.